Kyllä keli taas höllii vähän piha-asentaa ja tuolla on tallissa niin paljon romuja, että pakko asentaa tässä varjossa pihalla, mutta tässä on ihan mukava työskennellä. Tuli tosiaan käytettynä ostettua tällainen takikavan valmistama Ficon 2. Tää tuli suomalaiselta kromiharrastajalta, se tuli sopivaan hintaan ostettua. Tosiaan mä luulen, että mä tosta lyön se seuraavaksi kiinni. Siinähän ei ole kovin montaa näitä liitintä, eli mun täytyy ottaa penkki pois ja katsoa sieltä ne liittimet ja sitten mä lyön sen kiinni ja sitten mä vähän kuvailen, että miten se sinne asennetaan, jos jotakin nyt sattuu kiinnostaa. Suomessahan ei kovin paljon näitä kromeja oo, mutta kyllähän se on nyt hyvä kuvata kaikki, mitä tällekin pyörälle tekee. No niin, nyt on kaikki kytkelet jo tehty ja akku on nyt taas kytketty ja tuolta on väännetty. Toi asento on 3. Se pitäisi olla sopiva. Eli tänne on laitettu nyt tähän ruiskusuuttimeen yksi johto ja sitten siitä se ylijäänyt johto, niin siihen tulee tästä johto. Tuossa on nippuside, se on aika tuuning. Ja ekulle piti laittaa rosvoliittimillä 2 piuhaa, eli saman värisiin johtoihin. Hyvä, että luin ohjeet, koska täällä oli 2 keltaista johtoa tässä. Ekun johtonipus, niin olisi voinut vahingossa pistää väärää, mutta tää ruotsin värine, eli sinikeltainen, niin niitä oli onneksi vain 1. Tänne puolelle mä pistin vielä väliaikaisen tällaisen patentin, eli sieltä on nyt se alkuperäinen iso ilmanputsari tämä. Niin toi on nyt heivattu sieltä ja siinä on nyt tommonen. Se pitää tehdä vielä vähän siistimmin, mutta nyt se ei vuoda siitä välistä ainakaan, että kyllä siellä nyt jonkinlainen ilmansuodatin on. Kaiken järjen mukaan tämä mopon pitäisi nyt lähteä käyntiin. Rosvoliitin ei ollut kunnolla painettu, se ei saanut kunnon kontaktia sieltä. Ei vitsi, nää imuäänet tällä putsorilla. Tosiaan turbokromi tankattu, tai no joo, ettei ihan vielä ole turbolla varustettu. Siis oli sellaista suunnitelmaa just kesällä, että olisi turbottanutta, mutta sitten tuli tää reissu heitetty ja sitten mä tajusin, että kuinka hyvä matkapyörä tää oikeasti on. Niin jäi se turbohaaveilu vähän. Mä oon nyt 13 kilsaa ajellut toi Moukkula kiinni ja no vähän tuntuu olevan niinku lisää vääntöä ja näin. Toki toi on varmaan yksi tekijä, toi uusi ilmansuodatin, minkä saa nyt kiinni, eli se vakio ilmansuodatin on vähän kuristava, niin toi on hieman parempi tälle moottorille, saa vähän enemmän ilmaa. Yksi syy, minkä takia ton tartti ton fuel controllerin oli, että sais just ton ilmaan suodattimen kiinni. Toki on se nyt hassuksi, on niin iso tyhjä aukko nyt tuolla, kun siellä ei oo mitään, mutta mulla oli vähän ongelmia se alkuperäisen suodattimen kanssa, kun siellä oli aina semmoista vesiöljymöhnää, että jostain sinne pääsi vähän vettä ja sit se vesi vähän liuotti ilman suodatin öljyä ja sit sieltä tuli semmoista ruskeita mönijää aina, kun avasi ton pohjan tosta.